sitten juosta. Tässä käy huonosti, mutta ei minua oikeastaan pahemmin haittaa. Third person, niin. Kyllä minä tiedän. Kolmas persona. Se tuntuu, että joku ammuskelee tuolla minun takana. Tai minuupä ei ole kyllä vielä lentänyt yksikään luoti, niin eipä se sinänsä edes haittaa. Voisin mennä tänne palolaitokseen. Odottaa, että joku jätkä varppii sinä murhaa. Mutta siellä voi tietysti olla joku jätkä jo nyt. Eipä ollutkaan. Mennään tuonne nurkkaan, kun se on oikeastaan ehkä turvallisen paikka ollut. Painkillerit, varsin kiva. Varsin mukava. Siinä on pelaaja. Mitä? Tyhjänä lipas. Jätkään pukerran. Varmaan jalkaan. Kuolin.